Alexander Stubb soitti ja pyysi sinua sosiaali- ja terveysministeriksi. Kerrotko vähän tuosta puhelusta, missä tilanteessa te tuli ja mitä ajattelit, kun se tuli? Olin kävelemässä työpaikalleni kaupungintalolle. Olin yhden kokouksen jälkeen käynyt nopeasti juomassa kupin kahvia kaupungintalon läheisyydessä kollegani kanssa ja olin siinä sitten kävelemässä kohti kaupungintaloa, kun sitten itse asiassa itse soitin Aleksille, joka oli jättänyt minulle viestin, että voisitko soittaa, kun ehdit. Ja soitin sitten ja olin kyllä hyvin yllättynyt tästä puhelun sisällöstä. Oliko selvää, että suostut tähän tehtävään? No, sanotaanko näin, että tällaisia isänmaan kutsuja varmasti hyvin harvoin ihmisten kohdalle tulee. Ja totta kai, kun se kutsu tulee ja sen kokee, että sen luottamuksen sekä kokoomuslaisilta, kokoomuksen kentältä, että sitten myöskin tulevalta pääministeriltä voi saada, niin totta kai se on niin kuin tosi pysäyttävä hetki. Ja siinä tulee sellainen tunne, että pystynkö itse olemaan sen luottamuksen arvoinen, ja sitä tietenkin pohdin kovasti, mutta luulen, että nämä ovat sellaisia kerran elämässä tapahtuvia tilanteita, ja vaikka siitä muutaman tunnin jouduinkin pohtimaan lähinnä sen kautta, että pystynkö itse olemaan tässä vaikeassa tilanteessa niin hyvä kuin pitää olla, ja pystynkö viemään eteenpäin tärkeitä asioita, suomalaisille ihmisille tärkeitä asioita, niin sitten tietenkin oli tärkeää myöskin kilauttaa kotiin ja kysyä, että miten se perhe pysyy mukana. Minä päivänä tämä puhelinkeskustelu oli sinun ja Stubbin välillä? Sitä en kerro, sen saa tuleva pääministeri Stubb itse kertoa, mikäli näin haluaa. No sitten jos ajatellaan tätä sote-uudistusta, niin siinäkin on ollut paljon kompurointia sinne sun tänne, niin miten arvioit, jos ajattelee näin loppuvaalikautta, niin onko se miltään osin realistista saada tätä uudistusta maaliin? Minä olen erittäin sitoutunut siihen, että uudistusta saadaan vietyä eteenpäin. Se on ministeri Susanna Huovisen esittelyssä oleva asia ja itse koen, että kokoomuksen puolelta minusta on tärkeää se, että me edesautamme kumppaneina mahdollisimman paljon yhteisen ratkaisun syntymistä. Teemme kovasti töitä sen eteen, että sellainen yhteinen ratkaisu löytyy, jossa näkyy kokoomuslaisten kädenjälki, mutta näkyy myös kaikkien muiden kädenjälki. Ja uskon itse siihen, että tässä aikataulussa pystytään tekemään. Stubb kuvasi sinua tiukaksi neuvottelijaksi. Onko näin ja tuleeko sille tarvetta? No varmaan tarvetta tulee. Mä luulen, että näissä töissä aina tulee sellaiseen tarvetta ja varmaan onkin. En tiedä, olenko tiukka neuvottelija. Toivon olevani sen verran tiukka neuvottelija, että asiat saadaan maaliin ja luulen, että olenkin sitä, mutta toivon myöskin olevani sellainen ihminen, joiden kanssa muiden ihmisten on kiva tehdä töitä. On tiedossa, että SDP:llä ja kokoomuksella on kuitenkin erilaista näkemystä siitä, että miten nämä julkiset ja yksityiset palvelut voidaan asettaa samalle viivalle. Onko tämä umpisolmu ratkaistavissa ja jos niin, miten? No minun tavoitteenani on edesauttaa sellaisia ratkaisuja, joihin kaikki voivat olla tyytyväisiä. Ja silloin tietenkin puhutaan konsensuksen löytämisestä sillä tavalla, että kokoomuslaiset eivät voi varmasti saada aivan kaikkia tavoitteitaan, mutta toisaalta me emme voi myöskään viedä eteenpäin sellaista sote-ratkaisua, jossa kokoomuksen kädenjälki ei millään tavalla näkyisi. Ja ehkä päinvastoin kuin monissa julkisissakin tietolähteissä on ollut siitä, että kokoomuksen tavoitteena olisi se, että me avaamme kilpailulle kaikki sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut, niin se ei ainakaan oma tavoitteeni ole, enkä itse asiassa usko, että se niin kuin kokoomuslaisten tavoite noin suuremmassakaan määrin on. Se, mikä on ehkä hyvä pitää sellaisena kokoomuslaisena isona sote-visiona ajatuksissa, on se, että millä tavalla pystytään edesauttamaan asiakkaiden, potilaiden, ihmisten, kansalaisten, veronmaksajien valinnanvapautta palveluiden osalta. Ja vasta sen jälkeen on oleellista miettiä, millä tavalla ikään kuin ja kuka ne palvelut tuottaa. Ja tämä on varmaan se ideologinen ero, joka meitä hyvin oleellisesti erottaa muista puolueista. Ja me pyrimme löytämään niitä ratkaisuja, joilla päästään vähän lähemmäksi sitä kokoomuslaista sote-visiota. Ei varmasti vielä sinne maaliin, mutta sitä on politiikka, että etsitään niitä yhteisiä ratkaisuja muiden puolueiden kanssa. Ei mennä eteenpäin härkäpäisesti vaan sillä omalla agendalla tai omilla ajatuksilla, vaan ennen kaikkea pyritään löytämään yhdessä sellaisia ratkaisuja, jotka tyydyttää kaikkia. Vielä lopuksi tästä rahoituksesta. Se varmaan jää ainakin suurelta osin ensi vaalikaudelle. No siihen en osaa nyt vielä sanoa mitään, että se on tietenkin sellainen asia, että sen aikatauluun ja siihen vaiheeseen, missä tällä hetkellä siellä parlamentaarisessa työryhmässä ollaan menossa, niin siihen varmasti nyt minun täytyy perehtyä, kun tähän tehtävään tulen. Et en osaa sanoa. Hyvä, kiitoksia.